Tervehdys videon katselija ja kuuntelija. Tämänkertaisen videon nimi on Papan frontlever-harjoitusosa 2. Muutaman viikon harjoitellut tätä frontlever-liikettä. Katsotaan tällä videolla, että minkälaisia harjoituksia kannattaa tehdä, jos joskus on mahdollista se, että pystyy sitä liikkeen tekemään oikealla tavalla. Ja tässä kuvassa sä näet, että frontlever-liike on ihan oikein suoritettu, mutta se on kuminauhojen varassa. Se ei ole mikään paksuin eikä ohuin kuminauha, mutta kumminkin tuommoinen apukuminauha, voimakuminauha. Niin sen avulla ollaan nyt siinä oikeassa asennossa, miten frontlever pitäisi tehdä. Eli jos pappa kehittyy joskus ja oikeasti pääsee tuohon liikkeeseen, niin silloin pitäisi pystyä tuommoinen liike tekemään ilman mitään apuvälineitä. Voi olla, että ei pääse, voi olla, että pääsee. Mutta sen aika sitten näyttää. Tämä kehonpainoharjoittelu on aika vaativaa. Yleensä tässä hyvin pärjää ja menestyy sellaiset lyhyet miehet, jotka on lyhyitä, lyhkäiset kädet, lyhkäiset jalat. Ja sitä kautta vähän painoa. On helpompi kannatella itseä ja tehdä sellaisia tiettyjä kehonpainoliikkeitä, koska ei ole niin paljon massaa eikä pitkiä raajoja. Mä oon 1,86 pitkä, eli mä oon suht pitkä tähän kehonpainoharjoitteluun. Mutta pitkäkin mies voi näitä harjoitella, tässä voi kehittyä. Mutta se kyllä vaatii sitten, että pitää olla aika vähän painoa, eli pitää olla aika hoikassa kunnossa. Muuten tämä ei onnistu. Mäkin olen paljon tiputtanut painoa ja voi olla, että tässä joutuu vielä nipistämään muutamia kiloja jossakin vaiheessa, että saadaan tämä sitten tehtyä oikealla tavalla. Mutta lähdetään katsomaan tässä, että minkälaisia apuliikkeitä, harjoitteita voi tehdä matkalla kohti frontlever täysliikettä. Eli tässä mä näytän, pitää olla tuommoinen pehmuste. Sitten pitää olla toinen pehmuste. Ja sitten on tuommoinen koroke, mitä mä näytän tuossa. Ja tässä kuvassa näkyy nyt toi koroke, tuommoinen muovinen. Se on tämmöinen askellauta. Ja sen takana on sitten tuommoinen tyyny pehmuste. Kun humpsahtaa tuonne maahan, siinä on kivetystäkin, niin ei tunnu mukavalta. Eli pehmeille kopsahtaa sitten. Ja sitten mä oon laittanut vielä ton muovisen askellaudan päälle tuommoisen tyynyn. Ihan sitä varten, että se pehmustaa, kun tuosta kiepsahtaa nurin taaksepäin, niin se ei saatu niin paljon tuonne selkää. On mukavampi pehmeillä tehdä. Ja nyt tehdään vähän tässä keskivartaloharjoitetta frontleveria varten. Eli mennään sen korokkeen päälle ja mennään tällaisia asentoja pidetään tässä. Tällaista pitoa tässä ja mennään hitaasta alaspäin. Hitaasta alaspäin ja tällä tavalla pyritään sitä niin kuin pitämään. Näin. Ja sitten humpsahetaan ylös. Tänään piti olla mulle tällainen vähän lepopäivä näistä liikkeistä, mutta tuli semmoinen inspiraatio, että mä näytän, miten näitä harjoitteita voi tehdä sellaisen lyhyen version, näytän vaan näitä liikkeitä. Mutta katsotaas tässä, että mitenkä tämä harjoitus sujuu. Rafukoirakin siellä taustalla. Eli nyt mä otan tuollaisen painon, se on 3 kilon nilkka, rannepaino. Mä näytin sitä. Sen kun laittaa tuohon käsillä eteen, niin sä saat siitä tasapainoa, eli sun on helpompi pysyä tuossa liikkeessä. Kun sä laitat tonne painoon, niin se paino menee tonne eteenpäin ja pitää sua helpommin siinä. Ja tässä sä voit jäljitellä sitä niin kuin frontlever-liikettä ja sitten se vahvistaa sun keskivartaloa. Ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Ja tässä on näitä pitoliikkeitä, millä vahvistetaan sitä frontlever-liikettä keskivartaloa tällä tavalla. Ja sitten siinä taas humpsahdettiin yli. Ja sitten voi tehdä tällaisia pitoharjoitteluja, että sä voit olla vähän ylempään ja sitten mennä alemmas. Ja on tosi tärkeää, että jos menee alemmas, niin menee tosi hitaasti. Mitä hitaammin sä meet, niin sen tehokkaampi se on. Ja sitten katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Tää on tosi tehokas liike. Mä lähden tässä tekemään polvia. Ojentelen polkuliikettä. Ja sitten tulee tuo kiertoliike. Tämä on itse asiassa tosi hyvä tähän frontlever-harjoitteluun vatsoihin, koska
tämä on tosi tehokas vatsaliike ja tässä mä nyt en enää näytä, vaan tässä mä innostuin tekemään oikeasti vähän treeniä. Tämä ottaa tosi hyvin tuohon vatsaan, tekee kiertoliikkeenä todella tehokas vatsaliike. Ja tosissaan, kun siinä ei saa jalat mitään tukea eikä roppa, niin se kaikki teho tulee suoraan vatsalihaksi, tosi tehokas liike. Ja sitten mä laitan tämän kuminauhan tuonne tuolla tavalla. Ja sitten mennään sen kuminauhan päälle. Yritin laittaa siihen takapuolen alle. Välillä se oli takapuolen alle ja välillä se oli vähän tuolla jalkojen päällä ja milloin missäkin. Mutta tässä nyt tehdään sitä front lever -liikettä. Eli näin ollaan ilmassa. Tällä tavalla. Oltiin pikkusen tuolleen vähän niin kuin, ei oltu koko front lever -asennossa. Nyt pyritään menemään siihen front lever -asentoon. Nostetaan roppa. Ollaan tuossa ilmassa. Aika lähellä maata, mutta ilmassa. Front lever -asento. Tuon kuminauhan avulla se asento on helppo niin kuin saavuttaa ja tehdä. Tuolla tavalla. Katsotaan, mitä sitten seuraavaksi tapahtuu. Ja nyt ollaan taas tämän kuminauhan varassa. Ja sitten katsotaan, mitä tässä alkaa tapahtumaan. Sitten mennään tähän front lever -asentoon ja tehdään tällaista yläjuttua. Se on aika yllättävän helppoa loppujen lopuksi tehdä tuon kuminauhan kanssa, koska se auttaa nousua. Mutta sitä voi sitten laittaa semmoista ohkaisempaa kuminauhaa. Ja sitten tietysti, kun tulee enemmän voimaa, niin ilman kuminauhaa. Mutta toi on tehokas liike. Katsotaan, mitä tässä sitten tapahtuu. Sitten on tämmöinen ilmassa taas front lever ja vähän jalat sitten haralla tolla tavalla. Eli tällaisia liikkeitä, harjoituksia voi tehdä. Ja tuossa vielä mennään vähän ylemmäs. Noin. Ja sitten, tässä on nyt se front lever -liike. Ja se on tällä kuminauha-avusteisella, tässä kuminauha avustaa. Niin itse asiassa, nyt kun katsotaan, että ollaan ihan tasassa tämä niin kuin roppa, niin itse asiassa moni ajattelee, että tämä on tosi voimakas vatsalihasliike. Se tosin ottaa vatsalihaksi, mutta kaikkein isoin työ loppupelissä tulee tässä liikkeessä täältä selkälihaksilta ja olkapäiltä. Olkapäät tässä ja selkä, niin niitä vaaditaan kaikkein eniten. Toki vatsaakin, mutta vaikka olisi vatsa kuinka hyvässä kunnossa, niin sitä ei pysty tekemään. Pitää vahvistaa olkapäitä ja sitten näitä selkälihaksia. Katsotaan, mitä seuraavaksi tässä tapahtuu. Eli tätä pitoa taas vähän tässä. Oltiin lähellä maata. Front lever -apuliike kuminauhan kanssa. Ja sitten katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Tämä on tehokas liike, tämä. Tämmöistä soutuliikettä. Tässä vahvistetaan olkapäitä tähän front leveriin. Tätä voi tehdä näin tai sitten vielä alempaanta. Ja sitten voi tehdä tälleen, että ottaa apuliikkeen sitten jonkun penkin päällä. Katsotaan, näin sä voit nostaa jalkoja ja sitten olla yhdellä jalalla, väli kahdella jalalla. Ja sitten tapahtuu näin, että välillä sattuu tällaisia pieniä accidenttejä. Kun tässä treenaa, niin kaikennäköistä hassua sattuu, mutta sille, siitä ei tarvitse välittää. Katsotaan, mitä näin tapahtui taas pian humpsis takaperin kuperkeikkaa. Katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Näin tehdään tätä soutuliikettä ja näin kengät lipessä sieltä lensin pois. Eli tämmöisiä pieniä hassuja juttuja sattuu, mutta niistä ei kannata välittää. Et ei muuta kuin eteenpäin, vaan kannattaa vaan sitten niin kuin jatkaa treenaamista. Mutta katsotaan, mitä tässä sitten seuraavaksi tapahtuu. Sitten mä teen tätä soutuliikettä. Tämä on tosi tärkeä, toi soutuliike, treenata sitä. Ja tässä vähän katsotaan ja kokeillaan, että mitä, ettei lennetä nurin. Miten teline pysyy paikallaan. Tässä on sitten tällaista loppuhassuttelua, ehkä vähän loppuvenyttelyä, verryttelyä, vaan tällä tavalla. Roikutaan siinä. Ja sitten tällä tavalla vähän loppuvenyttelyä, roikkumista. Näin. Noin. Tähän lopuksi vielä
Sanon, että mä oon tässä tällä kuminauha-avusteisessa frontlever-asennossa, loppuasennossa. Mutta näitä olkapäitä ja selkälihaksia täytyy vahvistaa, eli tehdä tuota soutuliikettä ja sitten leuan vetoja, että saadaan niin kuin selkälihaksiin ja olkapäihin voimaa, että pystytään tehdä tämä. Vaikka on kuinka paljon voimaa vatsoissa, niin tarvitaan kumminkin selkälihakset ja olkapäät mukaan, muuten tätä ei pysty tekemään. Mutta toki tarvitaan vatsalihaksetkin olla ihan hyvässä kunnossa. Mutta ei mulla tällä kertaa mitään muuta kuin se on moi.